Terve. Terve. Ja terve myös katsojat. Tervetuloa tähän nyt niin kuin uudenlaisen, tai meille uudenlaisen konseptin pariin. Jep. Ajateltiin nyt järjestää tällaisia keskustelutuokioita tämän meidän mahtavan harrastuksen tiimoilta ja kaikista aiheista, mitä siihen liittyy. Tämä ohjelmasarja kulkee nimellä KX Studio. Tiedätte tästä eteenpäin sitten, mitä odottaa, kun sillä nimellä tulee uusia videoita tulevaisuudessa. Ja tulee oma soittolistakin näille näin, niin löytää suoraan. Jep. Niin saadaan sieltä sitten kootusti meidän pohdinnat tästä aiheesta. Ja sen verran tietysti täytyy vähän niin kuin disclaimerina sanoa, että nämä nyt ei tietenkään ole sitten absoluuttisia totuuksia. Nämä on vain meidän näkemyksiä ja kokemuksia tältä niin kuin verrattain lyhyeltä ajalta, mitä tätä harrastusta nyt ollaan tehty. Kyllä. Mutta inspiroiduttiin tällaiseen konseptiin ihan teidän YouTube-kommenteista. On tullut kysymyksiä meidän YouTube-videoihin, että esimerkiksi minkälaista kalustoa joku nyt niin kuin harrastukseen ryhtyvä tarvitsee ja millä pääsee alkuun ja näin edelleen. Niin koitellaan vastailla niihin kysymyksiin sitten tässä näissä jutuissa. Ja toivottavasti löydätte tämän sitten hyödyllisenä ja viihdyttävänä sisältönä myös sitten katsella. Ja kenties ehkä oppia, vaikea sanoa. Mekin varmaan kyllä opitaan tässä niin kuin pohdintojen Aivan aikana. varmasti, kyllä. Tulee niin kuin ajatuksia puoleen ja toiseen, mutta se on niin kuin se idea justiinsa, Niin. että pohditaan meidän tekemisiä ja mitä ollaan havaittu ja opittu Kyllä. ja mitkä on ehkä niin kuin meille sitten myös seuraavia askeleita sitten. Nimenomaan. Mutta alkuunsa nyt vähän muutama talking point. Jep. Ja nyt otetaan tähän ensimmäisen jakson aiheeksi ihan niin kuin sellainen tavallaan yleiskatsaus tähän niin kuin harrastukseen ja niin kuin, kuinka me se asia nähdään. Juuri näin. Ei sovellu varmastikaan kaikille, mutta toivottavasti pystyy samaistumaan jollain tasolla kuitenkin näihin meidän pohdintoihin. Kyllä varmasti. Eli overland, se olisi niin kuin kattoterminä sitten tälle harrastukselle englannin kielessä ja suomenkielistä vastinetta ei varsinaisesti ole oikein hyvää ollut, niin Ei sille oikein ole mitään. Niin. Se niin kun, sehän tulee ihan suoraan sanoista overland, eli niin kun maan ylite. Niin. Olkoon se sitten niin kun auton tai jalan tai moottoripyörällä, mutta ehkä se niin kun autoporukka on niin kun koinannut nyt sen niin kun overlanding. Niin, kyllä. kyllä. niin. Ja maailmalla on niin kuin hirmu suosittua, varsinkin koronavuosina räjähti ihan valtavasti, mutta myös Suomessa. Joo, kyllä. Mutta sä pohdiskelit siinä meidän niin kun omien kalustohankintojen ihan alkuvaiheessa hyvää termiä tähän näin. Niin, että tuli mieleen, että miten jos suomen kielillä voisi käyttää tällaista termiä kuin maastoautovaellus. Ja sitä kautta nimenomaan tuli tämä termi, kun mietittiin sitä, että millä keinoin halutaan autojamme rakentaa ja varustella. Jep. Niin kun on myös molemmilla taustaa ihan peruspatikoinnista ja vaeltamisesta ja siellähän nyt ei tietenkään, kun kaikki on sun selässä, talvella ehkä ahkiossa, mutta näin, niin mitään älytöntä määrää kalustoa ja laitteita ei vaan kykene niin kuin kantamaan mukaan. Juuri näin, että mennään niin kuin pelkällä pakollisella, että pysyt hengessä ja ehkä joitain mukavuusasioita, mutta niin kuin hyvin minimaalisella varustuksella. Kyllä, ja sitä ollaan aika hyvin pyritty toteuttaankin sitten omien autojemme kanssa, Jeepin ja Land Cruiserin kanssa sitten. Joo, mä sanoisin, että siinä on ehkä ollut joitain niin kuin iteraatioita. Että alkuun se oli ehkä, niin kuin, olikohan nyt näin, että vähän niin kuin yhtä aikaa alettiin hankkia maastoautoja ja pikkuhiljaa ajauduttiin tähän niin kuin overlandiin. Mutta se ehkä niin kuin viimeinen niitti arkussa näin sanotusti, tai niin kuin viimeinen naula-arkku oli se, että hankit Land Cruiseri. Niin. Sitten kummallakin oli niin kuin varmasti semmoiset autot, jotka niin kykenee. Joo. Ja ne ensimmäiset varustelut oli ehkä, ainakin itselle silleen, että kaikki kyytiin. Että pitää olla ihan kaikkea, että selviää ja varmasti riittää. Joo. No, Nordic Trails Vol 1 meidän osalta. Ajettiin Jyväskylästä, käytännössä Niekan päälle. Kyllä. Se oli niinku se, ja oltiin Jeepillä, ja voi luoja sitä tavaran määrää. Mutta toki se oli meidän ihan ensimmäinen niin kuin Overland-reissu. Jep. Täysin omavaraisesti, kattoteltta-auto ja sillä niin kuin aspelta. Meillähän oli muutama harjoittelukerta, että käytiin Tankavaarassa kultaa kaivamassa, se oli peräkärry, mutta oltiin aina niin kuin sivilisaation ääressä. Siellä on niin kuin ruokaa ja palvelut ja näin. On saatavilla. Niin, mutta toi oli niin kuin ensimmäinen
täysverinen Overland-reissu meille. Ja silläpä sitten ehkä osittain Joo, ylivarautuminen. kyllä. Ja ehkä tavallaan sitten silloin se ajatus ei ollut vielä kirkastunut tuosta kaikesta, että silloin oltiin hyvin pitkälti viehättyneitä Expedition Overlandin jutuista tai näin, että niillähän on valtavan rakennettuja autoja. Joo. Hirveän painavia. Kyllä. Toki niilläkin se filosofia siinä on, että niin kun, ellei joku tuote ole missiokriittinen, niin silloin sillä pitää olla 2- tai 3- tai 4-tarkoitus. Joo, kyllä sielläkin tehdään optimointia. Totta kai, ja sitä on pakko tehdä. Ja pakko toki, mutta meillä sitten ehkä niin kun siitä nyt, kun ollaan pari vuotta tätä harrastettu, niin askel eteenpäin. Kyllä. Ja siitä nyt on sitten muotoutunut viimein se ajatus, että se niin kuin ensimmäistä kertaa ehkä nyt kaikista parhaiten toimi sitten, Eastern Trails Vol 2 sitten. Sulla ei ollut Cruiserissa kun ihan minimivarustus tavallaan, mulla ei ollut Jeepissä kun ihan minimivarustus. Ja Mikolla oli Ooni, mutta laskettaako se nyt minimivarustukseksi sitten? Kun... Kyllä se oli minimivarustus, pizza oli pakko saada. Niin. Kyllä. Mutta jatkoa ajatellen, niin pidän kyllä tästä tyylistä rakentaa, että Joo. ne kaikki isot niin kuin, säilytysjärjestelmät ja laatikostot ja kaikki tällaiset, mihinkä sitten saa asioita ja sitten kaikki avattavat niin kuin keittiökalusteet ja muut, niin nehän on tosi siistejä. Ja hyvin rakennettuna sellainen ja valtavan niin kuin, vaikuttava taidonnäyte. Kyllä. Niin kuin hattua päästä, ne on tosi siistejä. Mutta niin ne tuo ikäväkseen sitä painoa ja nyt ehkä voi jo sen verran tavallaan myös tulevaisuutta tämän terminologian puolella raottaa vähäsen. Ei mennä siihen se syvemmälle, mutta että tässä ollaan mietitty myös sitten niin kuin seuraavaa iteraatiota takaisin sinne englannin kieleen niin kuin terminä, niin miten olisi tällainen ultralander? Jep. Eli niille, keille ei ole tuttua, niin Jenkeissä ajetaan Ultra 4 ja Euroopassa myös. Joo, nykyään maastoauto niin kuin kilpailusarjaa, missä on useampia eri ajoneuvoluokkia, ihan niin kuin täysin kustomoiduista ja niin kuin putkirunkosista, taas sitten vakioautoihin, joissa on tosi tarkat säännökset sen puoleen, miten saat rakentaa ja minkälaisia komponentteja saat käyttää. Jep. Niin tämä vakioautoluokka on tosi mielenkiintoinen, niin kuin ihan kilpailullisesti seurata niitä kisoja, mutta myös sitten inspiroitua itse siitä, että niin kuin pääkeskiö oikeastaan tulee sitten se alustan toiminta. Jep. Ja niin kuin, että se semmoinen meikäläisittäin hyvin tyypillinen perushiekkatie, mitä tosi paljon ajetaan tällaista koko ajan, että siellä pystyy pahtamaan, menemään tuntematta sitä, että alusta toimii, hyvät iskuvaimentimet, hyvin säädetyt tukivarret, että akselit on oikeilla paikoilla ja kasterit on säädetty oikein, pinionikulmat on jäykkäakselisissa autoissa kohdallaan, ei niin kuin mitään. Jep. Mutta silti semmoinen alusta, joka mahdollistaa sitten semmoista niin rymyämistä, rollingia, ei nyt varsinaisesti ehkä semmoista Suomesta hirveästi löydy, mutta mennään metsäkoneen urille tai käy jossain maastoautoparkissa tai niin kyllä. Mahdollisuuksia kuitenkin on, missä niin pääsee joustattelemaan autoon. Kyllä. Ja on niin että se toimii sielläkin sitten se alusta. Niin, nimenomaan. Mutta just tässä ehkä niin Ultralanderissa olisi vähän ajatuksena se, että se niin kykenee etenemään hiekkateillä nopeasti. Kyllä. Ja niin kuin varmasti ja vakaasti. Kyllä. Joo, turvallisuus ennen kaikkea myös tietenkin siinä. Että ei tule sellaisia, ei saavuteta sellaista pistettä alustan toiminnan kanssa, että jouduttaisiin yhtäkkiä johonkin erikoiseen tilanteeseen, että joku paikka pettää sieltä tai niin kuin, ei vaan kerta kaikkiaan sitä toimi. Että. Mutta se oli tämmöinen sivuhuomautus. Niin, kyllä. Mutta muuten sitten tähän niin kuin maastoautovaellukseen, niin meidän näkemys siitä on sellainen, että toki kun autoilla liikutaan, niin se mahdollistaa meille asioita ja saakin mahdollistaa. Mutta niin kun koitetaan pitää se homma minimissä ja sitten meillä on vaan ne perus niin kun vaeltamisesta tutut varusteet, millä siellä ympäristössä selviää, niin miksei sillä selviäisi sitten tässä autoiluympäristössä. Kyllä. Ehkä niin kuin vähän lisättynä siihen joitain varusteita, mutta kuitenkin hyvin minimaalisella. Niin. Ja toki yleensä autossa on niin kuin 2 henkeä. Niin. Ehkä ollaan niin kuin pyrkimässä, että mennään, niin kuin, jos on autokunta, niin aina 2 henkilöä. Joo. Kuski ja vänkäri, niin tietenkin kummankin reissuvarusteet siinä. Auto on erittäin käyttökelpoinen ja kykeneväinen olematta niin kuin ihan sinne niin kuin rekisteriotteen sallimaan maksimimassaa lastattuna. Kyllä. Niin ja tässä tulee ihan niin kuin suoranaisia etuja sitten polttoainetaloudellisuus. Niin kuin
siinä säästää, ei ole niin raskas auto, niin vie vähemmän naftaa ja Kyllä. sitten myös niin se ajettavuus on miellyttävämpi. Se on Et ihan jos totta. on niin kuin ihan äärimmilleen kaikki laastattu, jousit Joo. on ihan niin kuin Joo. tapissaan, iskaret Joo. on ihan tapissaan, niin Joo. sitten se on semmoinen keinuhevonen siellä. Niin se on, kyllä se lakkaa toimimasta. Ja sitten taas tullaan sitten siihen, että monestihan se niin kuin vahingossa menee se auton rakentaminen just niin päin, että sulla valitset jotkut alustakomponentit ensin, että saat vähän korotettua, sitten se lastataan ihan täyteen ja Niin, sitten ne onkin ihan väärät. Jep. Ja se oli meilläkin siinä NTV1, Jepin perähän roikku Joo, ihan kyllä. tosi alhaalla. Joo, no, siihen toki 2 tekijää ehkä just, että alustakomponenttien valinta ei ollut ehkä juuri se sopiva. Ei. Ja toinen, että se oli niinku törkeästi ylilastattu ihan vaan sen takia, että meillä ei niinku ollut välttämättä tietämystä, että mitä kaikkea niinku tarvitaan. Nimenomaan, mutta se oli just se, että siinä mentiin pikkusen väärässä järjestyksessä. Joo, Mutta nyt kun se kokeiltiin ja nähtiin ja sitten sen jälkeen on karsittu pois painoa ja plus sitten parannettu alustaa, Jep. niin nyt ollaan sitten paljon paremmassa balanssissa. kyllä. On se niin kuin, 2018 me käytiin Pohjois-Amerikka, ihan niin kuin road trip, josta tämä on Niin. kaikki lähtenyt niin kuin vyörymään, mutta viimeiset niin kuin 2,5 vuotta ollaan niin kuin oikeasti harrastettu nyt Niin. Suomessa overlandia, niin sen kokemuksen myötä nyt tullut nämä niin kuin ajatteet. Niin, ja jep. Eikä nämäkään välttämättä ole suuntautuminen. niitä viimeisiä. Ei varmasti ole. Tää on Eikä välttämättä absoluuttisia oikeita. Ei, että, niin. Siis se on ihan fine, että on niin kuin täysin varustettu Niin. ja niin kuin painava auto. Meillä ne reissut on noin 1 yöstä semmoiseen ehkä 2 viikkoon. Niin, Eli 1-14 päivää. 2-14 päivää. Niin siinä ei tarvitse ollakaan sitten kaikkea. ei tarvi. Ja sitten se on ihan täysin ymmärrettävää, kun mennään johonkin tommosiin niin viikkojen, jopa kuukausien mittaiseen Joo. seikkailuun. Niin. Tai vaikka, niin kun, jos nyt verrataan taas Exoon tekemiseen, kun ne tuli tänne Pohjolaan ajelee. Eli ne tuli, niin kun, oliko se nyt 2 vai 3 kuukautta oli se niin kun kokonaisaika. Niin, En tiedä, oliko Niin. ihan niin pitkä, mutta kuitenkin. oli se kuitenkin. Ne tuli tänne Pohjolaan niin kun toista pitkäksi aikaa, Niin, kyllä. niin siinä pitää olla pakattuna enempi, että ihan vaan niin kun Niin, varaosia on vähän enempi, jos sattuu jotain. joo, ja, nimenomaan. Joo, ja ne, siitä- niin, ja ne onkin ihan niin kuin, Jep. ne on ihan fine. Ja se Joo. mutta se on vaan vähän eri henkeä, että meidän ehkä tämä niin keveys ja siinä on sitten se niin kestävyys, Niin. silleen niin kuin endurance. Joo, se tulee sieltä. Ja niin kuin tosi sanoin, niin tämä on nyt tällä hetkellä tämä mielipide. Se varmasti tulee muuttamaan jatkossa siihen, että nyt huomataankin, että me kannetaan ihan liian vähän tarvikkeita mukana ja sitten tuo on niin ikävää olla tuolla tai Kyllä. en mä tiedä, ihan miten vaan. Niin nämä on näitä. Mutta mikä on se tämän hetken näkemys tästä aiheesta on se, että on kyvykkäät ja kevyet autot ja se niin kuin pikkusen vietynä mukavemmaksi siitä ihan patikoinnista, mutta kuitenkin hyvin lähellä sitä, eikä sitä maksimivarustelua, mitä niin kuin teoreettisesti ehkä olisi kuitenkin mahdollista. Niin kyllä, mitä vois lastata auton kyytiin. Kyllä, se on meidän take nyt niin kuin overlandingiin, ainakin tälle KX-kulmalla. Niin. Nyt kun ollaan käsitelty sitten se niin kuin perusajatus ja terminologiaa ehkä hieman siitä, tai miten me nyt tästä asiasta puhutaan, niin mitäs sitten maastoautovaellus kalustoa sitten? Joku, kuka haluaa nyt lähteä tähän harrastukseen sitten mukaan, niin minkälaisella kalustolla sun mielestä pääsee niin kuin liikkeelle? Jos puhutaan nyt ihan puhtaasti vaikka siitä autosta. Toihan jakaa ehkä niin kuin osittain mielipiteitä ja jotkut aloittelevat hohailee, että eihän mä voi lähteä, kun ei ole maastoautoa. Mun mielestä sillä ei ole mitään väliä, mikä auto on, kunhan vaan lähtee. Niin kuin Niin. piste. Lähes seikkailee. Jos et sä pääse ihan loppuun asti, niin mene jalan. Tai sen auton kyvykkyyksien sisällä niin kuin ajellaan. Niin. Joo. Suomessa 83% ehkä, nyt tolleen on hihasta, niin on pystynyt niin kuin ihan millä autolla tahansa. Ihan normi niin kuin katuauto. Ei nyt ehkä ihan millään dropaatulla tuning-autolla, mutta siis niin kuin arjessa käytössä oleva joku Passatti. Niin. Kyllä. Niin ihan hyvin pärjää. Jep, nimenomaan. Eli hyvin pienellä pääsee alkuun. Sen ei tarvitse olla mikään mahtava ja niin kuin loppuun asti rakennettu joku overlander. Et vuokraa kattotelta jostain tai lainaa se auton katolle ja lähtee. Niin. Ja lähtee. Silleenhän meillä oli ensimmäinen reissu. Tankavaaraan mentiin Skoda Octavialla, sitä oli vähän korotettu. Suurin piirtein vakiokuntoinen farmariauto. Kyllä.
Niin se on mun mielestä niin kuin ihan hyvä baseline. Joo, samoilla linjoilla on itse kans ton kanssa, että ei sillä ole niin kuin väliä, että pitäisi olla joku fancy. Mitä Instagramissa näkee kaiken maailman, niin ei todellakaan tarvitse. Pääasia vaan se, että lähtee ja nauttii siitä. Ja sitten siitä, niinku, siitä porukasta. Siellähän on valtava mukava yhteisö Suomessa jo. Siis niin kuin, todella hauskaa, hyvää, loistavaa porukkaa. Kiitos vaan teille kaikille. Muutamia päästy nyt tapailemaan täällä näin. Siis todella down to earth porukkaa ja siis se niin kuin, kalustokirjokin siellä on aivan valtava. Niin, kyllä. Käykää selailemaan Instagramia, niin sieltä löytyy. Joo, nimenomaan. Kaksivetoinen tai niin kuin etuvetoinen niin Volkkarin pakettiautosta sitten niin kuin täysin rakennettuihin niin kuin full on overland rigeihin. Joo, nimenomaan. Ja jotain, taitaa olla RAV4, jossa on kattoteltta ja just näin. Dusteria. Ja, joo. Niinku semmosista crossovereista pakettiauto, ehkä vanlifein kautta sitten sellaisiin niinku täysin rakennettuihin overland-autoihin. Jep. Ja sitten niinku todella kyvykkäisiin. Esimerkiksi vaikka sun Land Cruiseri. Joka akselilla lukko, tai jokaisessa voimansiirrossa on lukko, 3-vitoset pyörät. Niinku ei varmasti montaa tavallaan, niinku, siis se on niinku periaatteessa se maksimitaso niinku siinä etenemiskyvyssä sitten, mitä periaatteessa voi ehkä saavuttaa. Kyllä, niin. Suomessa lain puitteissa. Se on ehkä yksi topiikki, mitä voidaan joskus myös käsitellä, että miten niin kuin lainsäädäntö Suomessa ja overland-autot ja rakentelu ja tämä, mutta kajota siihen nyt. Spektri on laaja, mutta alkuun pääsee kyllä niin kuin, itse asiassa Clay Croftihan on joskus siis Expedition Overlandin perustaja sanonut, että paras overland-auto on se auto, mikä sulla on. No niin, kyllä. Sun ei tarvitse sitten lähteä autokaupoille aluksi, vaan sun täytyy vaan lähteä sinne tekemään sitä juttua. Niin, ja se tuossa mainihin aikaisemmin, että niinku vuokraa kattotelta. Ihan yhtä hyvin voi lähteä maateltalla. Ei se, monet menee maateltoilla. Kyllä, ei siinä nimenomaan. Ei haittaa mitään, se on yhtä toimiva. Se on vaan ehkä semmoinen, nyt taas äsken mainittiin siitä niin kuin mukavuusalueesta ja niin kuin naksu enemmän. Kyllä. Niin se on vähän nopeampi laittaa, kasaaminen. Ja sitten on tasainen alusta ja hyvä patja. Niin varsinkin tuommoisella parin viikon reissuilla, niin se niin kuin unen laatu täytyy olla hyvä. Totta kai. Et jaksaa sitä kokoaikaista ajamista ja siirtymistä ja katselua. Ja meillä tietenkin vielä niin kuin lisänä se kuvauspuoli. Et se on niin kuin raskauttava tekijä. Kyllä. Se on meillä ehkä niin kuin tämmöinen missiokriittinen asia on hyvät yöunet. Joo, ja silleen niin kuin se on totta. Kattoteltta, lantikassa on laatikosto, tasainen pohja, hyvä patja, niin kuin sitä kautta se tulee. Joo, kyllä. Nimenomaan. Joo, ja toi on muuten hyvä pointti kanssa, sitten se autossa nukkuminen ihan suoraan vaan. Niin. Että sekin on mahdollista. Kunhan on vaan riittävästi siellä tilaa, että saat itse sinne suoraksi ja pystyt nukkumaan, niin ihan täysin. Joo, ja monet tekeekin tätä. Niin, nimenomaan. Just käytiin Overland pikkujouluissa, niin oliko 3 vai 4 autokuntaa itse mukaan lukien, niin patjat oli siellä sisällä, penkit kaadettuna tai laatikosta ja siellä oli oikein hyvä nukkua. Nimenomaan, ja jos taas palataan vaikka siihen polttoainetaloudellisuuteen tai muuten, onhan nuo kaikki kattoteltat sellaisia niin kuin aerodynamiikan tappoja, että ei niille ei ainakaan saa parannettua sitä polttoainetaloutta, se on ihan varma. Joo, ei saa. Niin. Kyllä. Niin siinä mielessä, että jos sulla on hyvää tilaa auton sisällä nukkua, niin se pysyy se vakioauton muotoilu, miksi se on tuulitunnelissa sitten insinöörien toimesta optimoitu, se ei muutu. Totta. Kyllä. Siinä tulee ehkä se, että sitten niin kuin tavaroita joutuu välppään ees taas. No joo. Se on niin kuin pieni inconvenience. Niin. Joutuu vähän niin kuin tekemään töitä sen leiriytymisen eteen, mutta ei ole mitään väliä. Mutta nimenomaan se on niin kuin se, sillä pääsee alkuun ja sitä kautta voi sitten arvioida, että mitä itse tulevaisuudessa tarvii ja tykkääkö edes siitä. Kyllä. Onhan sekin suuri asia. Kyllä. Joo, ei kannata ehkä niin kuin ostaa maastoautoa ja kattoteltaa ja laatikostoa ja kokeilla 2 kertaa ja sitten todeta, että ei tämä ole mun juttu. Nimenomaan. Siinä kyllä menee rahaa sitten kovin äkkiä hukkaan, kun tämähän ei ole kuitenkaan sillä tavalla niin kuin edullisimmasta päästä harrastuksia, kun siihen oikein sitten hurahtaa ja alkaa miettimään, että mitä kaikkea sitä haluaa, mihin haluaa panostaa ja mitä haluaa hankkia, niin sinne on aina tonnilta kaulapoikki. Joo, kyllä. Tähän aiheeseen ne omat niin kuin
saatesana niin kuin aloittelevalle olisi. Et kyselee tältä aivan mahtavalta yhteisöltä, mikä Niin. Suomessa on muodostunut. Hei, minkälaista teillä on? Voinko tulla kattoo? Niin, kyllä. Voinko tulla moikkaa? Onko joku tapahtuma? Tulee maateltalla ja normiautolla sinne. Tai Nimenomaan. Siis sillä autolla, mikä on. Niin, nimenomaan. Ja siitä lähtee eteenpäin. Ja on mahdollisuuksia vuokrata telttoja, On. maastoperäkärryjä, tämmöisiä näin. Kyllä, nimenomaan. Siitä lähtee liikenteeseen. Ja kun kysyy nätisti, niin varmaan pääsee jonkun reissuun sitten. Ja mekin aina Instagramissa ja muualla sitten, kun reissut lähestyy, niin kerrotaan, että mitä ollaan tekemässä ja minne ollaan menossa. Niin Jep. laittaa viestiä ja kysyy, että saako tulla mukaan. Niin, kyllä. Juuri näin. Saa tulla. Saa tulla, kyllä. Joo, Mutta se olisi mun mielestä se baseline, se olisi joo. että et oikeasti tarvii. Joo, ei tarvitse mitään ihmeellistä. Että mitään ei välttämättä tarvitse ostaa. Todennäköisesti ystäväpiirissä se on porukkaa, jolla on teltta, makuupussi. Kotolta löytyy ruokaa ja astiastoa. Niin. Et sä niinku oikeasti tarvitse mitään investointia, että pääsee niinku testaamaan. Ei, kyllä ei. Ja siitä voi sitten lähteä rakentamaan sitä mieltymystä. Nimenomaan. Jos se harrastus kiinnostaa, niin Joo. kyllähän siinä sitten löytyy, niin kun oikein sitten lähdetään sitä tarvetta hakemaan, niin nelivedolle ja alennusvaihteille ja Joo. korkeammalle maavaralle ja pitävämmälle renkaalle. Ja Joo, juuri näin. Ja itse asiassa tuohon liittyen meidän reissulle, että jos haluaa lähteä meidän mukaan jollekin niin kuin pitkälle reissulle, niin ehkä näkisin semmoisia niin kuin minimiasioita, että niin kuin neliveto on ehdoton, pitäisi olla niin jonkun tapainen lukko, ainakin taka-aksilla, olkoon sitten kitka tai kytkettävissä, ja maavaraa 30 senttiä. no, ei varmaan kyllä ehkä oikeasti tarvitse sitäkään, mutta mitä nyt noissa joissain sitten vaikka tuommoisissa crossover-tyylisissä autoissa on, niin se runsas 200 milliä, kunhan siellä on, ja sitten harkiten ajelee. Niin. Joo, ja vähän pitävämpi rengas. No se ei tarvitse olla mikään mutapyörä, mutta perus niin katusliksi ei sitten enää riitä mun mielestä. Kyllä, just näin. Ne on hyvin harvoja ne kohdat, missä niitä tarvii, mutta niitä tulee vastaan. Ja sitten se niin kuin syy-seuraus voi olla, että tulee sellainen kohta, mistä et pääse, niin se kiertolenkki saattaa olla monia satoja kilometriä. Niin. Jos pääsee edes niin jatkamaan. Kyllä, joo. Se on aina reissuilla sitten sellaista, mutta summa summarum nyt tosta aiheesta, niin ihan ei tarvi olla mitään maailman rakennetuinta maastoautoa siihen harrastuksen aloittamiseen, että pääsee overlandia tekemään. Kyllä. Mun mielestä siihen on hyvä summata tämä aihe. Otetaanko mulla ainakin alkaa vähän suu kuivamaan nyt tässä höpötellessä. Onko tallipölyä vähän? Se saattaa vähän olla. Ei ole mainostusta, mutta nämä on vaan hyviä. Nämä on vaan hyviä. Ei ole mainostusta, mutta jyväskyläläinen Panimo. Hang around at nobody. Terveiset vaan Hengeroundille ja Noparille. Kyllä, molemmille. No sitten kun ollaan käsitelty nyt se niin kun kalusto, eli käytännössä nyt se auto, niin entäpä sitten varusteet, millä päästään liikkeelle? Että se leiriytyminen olisi sitten siellä. Isossa osassahan leiriytyminen tätä harrastusta on, niin että siihen pääsee sitten kiinni kanssa mukavalla tavalla. Sekään ei nimenomaan vaadi, siis jos on jonkinlaista vaellustaustaa, että löytyy se makuupussi ja trangia, niin... Joo. Niin, sitä tuossa ehkä edellisessä kerettiin jo sivuamaan jonkun verran. Niin. Siis se mitä nyt sattuu olemaan. Kyllä. Siis tosi vähällä pääsee siinäkin mielessä liikkeelle, että nälkä kasvaa syödessä, mutta siihen ei kannata tosiaan ryhtyä sitten ihan suinpäin heti aluksi, koska voi ollakin sellainen tilanne, että ethän mä tykkääkään olla täällä metsässä. Ja että ei tämä olekaan mun juttu. Ja taas kerran, niin makuupussia varmasti saa lainata muualta, mutta jos nyt lähtisi miettimään, että mitkä ne olisi ne niin kuin semmoiset perusjutut, mitä kuitenkin olisi hyvä olla, että siihen niin kuin liikkeelle pääsee sillä tavalla mukavasti, että pystyy siitä olemassaolostaan siellä luonnossa nauttimaan, koska siitähän se on kiinni. Ei sekään saa olla pelkkää kamppailua sitten ja semmoista tympeetä. Kyllä, juuri näin. No ehkä niin kuin itsellä tulee niin kuin, kaksi tärkeintä on niin kuin, oleminen ja sitten nukkuminen. Niin. Tai itse asiassa ehkä toistepäin. Se nukkuminen on ehkä itselle se tärkein asia, Joo. että jaksaa.
Eli hyvä makualusta ja hyvä makupussi. Joo. Ettei ole kylmä, ei tarvitse väristä ja Kyllä. tuolia ja kärsiä. Kyllä. Niin sitten vähän huonommalla teltalla pärjää, olkoon maateltta tai kattoteltta tai auton sisällä. Niin. Hyvin pärjää. Ja sitten tuohon olemiseen niin kuin vaatetusta. Joo. Joo, nimenomaan. Kerrastoja pystyy mukautumaan eri lämpötiloihin, olkoon kylmä tai kuuma. Niin. No se kuuma ei ole niin haitallinen ehkä, mutta niin se kylmyys. No jos tuosta tulee sitten myös mieleen, että ei nyt, jos on just lähdössä harrastukseen mukaan, niin ei ehkä kannata sitä kaikkein kylmintä talviyötä valita siihen ensimmäiseksi yöksi. Joo, juuri näin. Että vähän senkin mukaan, että mekin aloiteltiin niin kuin ensimmäiset jutut vasta kesällä. Niin, kaikki on ollut kesällä niin aika pitkälti alkuvaiheessa. Niin, että silloin on paljon matalampi kynnys päästä mukaan ja olla niin kuin sinut itsensä kanssa ja sen ympäristön kanssa. Eli kun joku haluaa lähteä tähän harrastukseen mukaan, niin ei ehkä kannata valita sitä kaikkein kylmintä talviyötä. Joo, ei juuri näin. Että kyllä niin kuin täysin aloittelevalle suosittelisin ehkä niin kuin kesäkuuta. Siinä on yleensä hauskaa hyvää keliä ja varautuu sateeseen. Kyllä. Ettei nyt kastele itseensä kokonaan. Nimenomaan. Mutta kuitenkin hyvin minimivarustuksella, että kun löytyy se makuupussi, sitten vaikka se perustrangia ruoanlaittoon, Niin. sitten jotain astioita syödä sitä ruokaa siitä, niin ei kai nyt periaatteessa sen enempää edes tarvi. Että ei tarvi mitään älyttömän fansia 2 polttimen leirikeittimiä ostaa ekaan, eikä tarvi edes ostaa jääkaappia ensin. Kylmälaukulla pärjää oikein hyvin. Joo, tai jos ei nyt ole pakko, että on jotain niin kuin lihaa kautta maitotuotteita, niin pärjää ihan ilmankin mitään kylmiöä. No sekin on totta. Nykyään löytyy todella hyviä kuivamuonia. Niin, kyllä. No, meidän Niin. tutuksi tullut snackpotti perälauta-keittiöstä. Niin se on niin kuin todella helppo ja hyvä. Et tarvitse kuin sen kuivamuona ja vettä. Joo. Ja niin kuin veden lämmitys. Kyllä. Niin ruoallisesti niin kuin pääsee hyvin pienellä alkuun. Sitten ehkä siitä se niin kuin seuraava steppi on just joku kylmiä mun mielestä on ehkä niin kuin tärkeämpi kuin joku hirveä niin kuin keittotaso. Joo, Eli saa maidot, juustot, lihat, matkut. Joo, kyllä. Niin sitten sitä leiriruokailu nousee niin kuin yhden kyllä. ylöspäin ehkä sitten. Joo, ja tämä tulee taas sitten siihen, että mikä on siinä olemisen niin kuin siinä leirissä hereillä ja sitten sen nukkumisen ero, että arvottaa ehkä sen nukkumisen sinne korkeammalle, koska niin kuin se väsymys on se ykkösasia, mikä tappaa sen moraali siinä reissussa. Ja sitten seuraava juttu on nälkä. Yep. Että ne 2 asiaa, kun hoitaa alusta asti kuitenkin sillä tavalla järkevästi, ei vaadi mitään älyttömiä rahallisia satsauksia, mutta että pikkusen miettii etukäteen sitä asiaa, niin sitten oikeinkin hyvä harrastus. Kyllä. Joo, ei, niin kuin varustepuolella ei mun mielestä tarvii niin kuin henkilökohtaista varustusta, nukkuminen, vaatetus. Sitten ruokapuoli, se mikä on niin kuin oman kaluston kyvykkyyksien sisällä. Jep. Ja sitten ehkä niin kuin maastoautomatkailu, maastoautopatikointi, tämä ultralanding. Meillä hyvin paljon perustuu kuitenkin autoon, Niin. tukeudutaan autoon. Kyllä. Niin joitain ehkä niin kuin good to have, hyviä olla varusteita alkuun. Ei ole pakollisia, mutta ihan hyvä. Renkaapaikkaussarja ja ehkä tämmöinen, no ehkä parikymppiä joku Motonet piiltävä ilmakompura. Jep. Että on mahdollisuus paikata se rengas, että pääsee sieltä pitemmältä pois. Kyllä, joo. Ne tulee sitten seuraavina steppeinä siihen mukaan ja ihan vaan sitten niin kuin turvaamaan sitä omaa mielenrauhaa siitä, että selviytyy tilanteesta sitten, jos niin kuin joku tollainen tulee. Ehkä no yleisesti autoilun varusteet, mitkä niin tykkään aina pitää matkassa, on hyppykaapelit ja sitten jonkun tapainen vetoliina. Joo. Niin jos et pysty niin self-rescue, itse pelastautumaan, niin pystyy tukeutumaan johonkin toiseen ohi menemään. Kyllä, nimenomaan. Niin ne olisi ehkä semmoiset niin sieltä autoilupuolelta, mitkä mä vahvasti suosittelisin, että on. Alusta asti. Mutta jälleen kerran niin kuin tosi matalan kynnyksen hankintoja tuollaisia. On joo. Ja kenttälapio ehkä siihen. No kenttälapio on kyllä hyvä. Se ajaa 2 asiaa. Jos jäät kiinni tai
Kyllä, hätäasia myös. Täytyy käydä piilopaikka kaivamassa. Niin se on potero. Salaisuudelle piilopaikka. Joo, kyllä. Yeah. Joo, niillä kyllä, mutta niin kuin huomaa tuosta, niin ei tarvitse olla kyllä taas kerran. Mutta sitten kun siihen harrastukseen pääsee mukaan ja ymmärtää, että hitto, että tämähän onkin mukavaa ja tykkää siitä, niin sitten lähtee tulemaan ne jääkaapit ja paremmat keittimet sitten hoitamaan sitä. Voi olla ehkä jopa parin tyyppistä keitintä, että on niin kuin simppeli pelkkä vedenkeitin, tehokas sellainen, ja sitten on se poltin, mihin saa kattilaa ja paistinpanua. Joo, tai jotain tulisia tai kaasu, niin siis nestekaasupoltinta, että voi jotain pyttipannua, että ei kun siis muripohjapannua käyttää. Kyllä, joo, just näin. Halujen mukaan. Halujen mukaan joo, ja sitten mitä itse. Mutta noissakin varusteissa on kuitenkin mahdollista edelleen toteuttaa sitä niin kuin kevyttä linjaa, Kyllä. että kaasupulloja noihin retkikeittimiin niin saa hyvin kompakteja, pieniä. Sun ei tarvitse kantaa mukana sitä täytettävää nestekaasupulloa. Et valitse ne polttimetkin sitten sen mukaan, miten ikinä itse haluaakaan niin kuin varustautua. Joo, ei lähtee sillä liikenteeseen, mitä on ja mistä tykkää. Niin. Ja sitten vielä yksi kommentti ehkä nopeasti tuohon autoiluun. Mainihin nämä perusrecovery, pelastautumiset, lapio, hyppykaapelit ja liina, niin ajaa omaan kyvykkyyksien mukaan. Ei mene semmoisiin paikkoihin, missä jää kiinni. No joo. Niin kuin Ihan sellainen. Niin, se kuulostaa ehkä itseltä niin kuin hyvin yksinkertaiselta ja itsestäänselvyydeltä, mutta olen mennyt autolla semmoiseen paikkaan, missä on jäänyt kiinni ilman, että niitä varusteita on ollut matkassa. Ja sitten siellä on raavittu päätä silleen, että miten hitto mä pääsen täältä pois. Kyllä. Et jos on epäilys, niin luottaa siihen niin kuin vatsan pohjan tunteeseen. Kyllä. En ole ihan varma. Niin säästät itsestä todella pohjalta vailla. Nimenomaan. Joo. Ja se voi olla just semmoinen käännepiste, että ei hitto, tää on hauskaa. Ja talvikelillä ajat vaikka ojaan sen verran, että se ei, niin auto ei vaan enää, niin kuin, et pysty ajaa sitä pois. Niin se tappaa sen ihan kaiken innostumisen. Saman tien, kyllä. Kyllä. Oot siellä monta tuntia, kaivat pihalle ja ei ole kukaan auttamassa tai ei ole varusteita, ei ole vinssiä tai irrotuslevyjä. Niin, kyllä. Joo. Onnettomuuksia sattuu ja vahinkoja sattuu, sen totta kai ymmärrän, mutta niin kuin, ei auton kykyjä eikä myöskään omia kykyjä ylitä liikaa. Vähän aina voidaan hipoa sitä rimaa. Kyllä, nimenomaan. Ja sitten kun harrastus miellyttää ja muuta, niin ehdottomasti lähtee sitten jollekin, onko omia maita tai tutuilla maita tai kavereilla maita ja sieltä löytyy jotain ajokoneen uria ja muuta, niin käy ajamassa sillä autolla jossakin niin kuin oikeasti vaikeassa paikassa, semmoisessa hallitussa olosuhteessa. Ja löydät ne rajat. Kyllä, juuri näin. Niin sitten tiedät, että tuolla reissuilla, että mihinkä nyt kannattaa lähteä ja mihin ei. Ei ainakaan jää siitä sitten kiinni. Joo, ja siis kyselee foorumeille ja Instagramiin, chattiin, mihin tahansa vaan, että hei, mulla on tämmöinen, minkälaiselle reitille ehkä kannattaisi lähteä. Tai sitten oikein hyvinkin voi, että hei, voinko lähteä mukaan? Niin sitten ehkä sitten porukalla suunnittelee sitä reissua, että siellä on vaikka vähän jotain haastavampaa, helposti kierrettävissä tai suunnitella sen reissun sen mukaan, että kaikilla on hauskaa. Nimenomaan. Siinä varmaan alkaa olemaan nämä topiikit vähän niin kuin läpikäytynä, että jos nyt yhteen vetää tätä keskustelua tältä päivältä, niin Overland eli maastoautovaellus, meidän mielestä tosi hauska harrastus, kannattaa liittyä siihen joukkoon. Et tarvitse aivan älytöntä autoa. Se auto, mikä sulla on, niin varmasti käy ihan hyvin, pääset sillä alkuun. Kyllä. On olemassa hienoja nähtävyyspaikkoja luonnon keskellä Suomessa, mihinkä pääsee niin kuin noin vaan. Ei vaadi mitään älyttömyyksiä. Ja sitten siihen varustelupuolelle niin makuupussi, kenties se trangi ja sen ruoanlaittoa. Niin. Ja niin kuin teltta. Tai jos nukut auton sisällä, niin sitten vaan se patja sitten sinne tai näin. Ja esimerkiksi kaikki noi makuupussit ja trangiet ja teltankin ja makuualusta ja kaikki, niin saat vaikka Prismasta tai
Joo, saa. Ihan niinku tai, ei... tai ihan... kavereilta kyselee. Niin. Aina irtoaa joltain jonutta pois. Jep, just näin. Pääsee niinku edes se yhden yön testaamaan. Nimenomaan. Siinä mun mielestä olisi varmaan niinku tää keskustelutuokio. Ensimmäinen KX Studio. Niin. Läpikäytynä aiheet. Kyllä. Ihmeessä kommentoi alle, että mitä tykkäsit tämän tapaisesta jaksosta. Niin. Koitettiin olla tiiviitä, ei rönsyillä, mutta kyllä sitä aikaa nämä alkaa palaamaan, kun mielenkiintoisen aiheen äärellä ollaan. Aiheessa on paljon puhuttavaa. Aiheessa on paljon puhuttavaa ja siitä aasinsiltana kirjoitapa kommentteihin, että mitkä olisi niin kuin tulevaisuuden aiheita. Mitä haluaisit, että me täällä seikkaperäisesti käsiteltäisiin näiden omien rajoittuneiden näkemystemme sisällä. Niin, ja toki kommentoikaa, jos on jotain muita ajatuksia tästä, että mikä teidän mielestä on sopiva varustus tai pakollinen varustus. Ehkä se pakollinen on se niin kuin hyvä nostaa sinne, että tulisi semmoinen niin kuin baseline. Että niin, tavallaan. Nämä on niin kuin, oltiinko ihan oikeassa vai mentiinkö ihan ne? Kyllä. Jonkinlainen baseline ihan joka tapauksessa on. On, kyllä. Ehkä ne on osittain yksilöllisiä, mutta nimenomaan. Ja tykkää videosta, tilaa kanava, kerro kaverille ja tulet sanomaan terve, jos tuolla kohtaat meitä seikkailuissa tai vaikka siellä Prisman pihassa. Kyllä, ehdottomasti. Mielellään keskustellaan aiheesta. Niin kuin nyt te varmaan huomaatte, että videolla pituutta alkaa olemaan, niin aiheesta jotain tiedetään ja mielellään keskustellaan. Nimenomaan. Mutta me kiitetään. Seuraavana jaksona jatkuu.